10 tämmöistä pysyvää, vai toista 10, niin pysyvää installaatiota eri kohteissa, sekä sisä- että ulkotiloissa. Se on yllättävän hyvässä kunnossa. Se näköjään vaikuttaa jotenkin positiivisesti ympäristöön. Tämä kuulemma keventää tämän rakennuksen ilmettä tuon valtion taideteostoimikunnan mukaan. Ja kevennys painaa, tiedätkö, 21 tonnia. Valot, jotka on siinä edessä, niin tekee siihen semmoisen aivan uskomattoman semmoisen kolmiulotteisen vaikutelman. Noi seinäkkeet näyttää olevan niin kuin metriä päässä toisista, vaikka ne on ihan pintapinnassa. Someron Kivimeijerin ulkomuodosta ja sisätiloista, niin tätä näyttelyä olen nyt tässä kehittämässä. Mä koitan lähestyä tätä annettua tehtävää mahdollisimman herkällä tavalla sille, että mä lyön lukkoon ennakolta jo niin kuin jotakin suunnitelmaa, vaan näyttelyn rakentaminen elää tilanteen mukaan, mutta se on ihan varma, että siinä on tietysti tämmöiset niin kuin luonnon ja taiteen ja ympäristön ja miksei myös tieteen ja taiteen kysymykset päällimmäisenä silloin, kun sitä näyttelyä kokonaisuutta ajattelee. Ilmaisu on tässä kehittymässä monimuotoisempaan suuntaan ja myös luonnonmuotoja, siis geometristen muotojen lisäksi on hommassa mukana.